Tänään The Voice of Finlandin toisessa live-showssa kilpailijat antavat kaikkensa. Ja myös tänään ääni ratkaisee. Jos ette pääse paikan päälle fiilistelemään, niin nauttikaa showsta kotisohvalla, mutta muistakaa, että ääni ratkaisee myös kotona. Vaikka nasta ilma. Tämmöisen säällä on ihan kiva käppäillä vähän ulkona luonnossa. Joo. Mitkä on ehkä sun mielestä semmosia asioita, jotka symboloi parhaiten Suomeen? Niitä on tietysti paljon. Sisu, sauna, joulupukki, Genelec, Kalevala. Paljon asioita, joista voi olla ylpeä. Toi on muuten niin totta.